Tehdäänkö niin, että noustaan tässä kaikki vielä ylös ja pyydetään siunausta tähän hetkeen ja pyytäisin, jos Tom Polström voisi tulla tänne rukoilemaan Jeesuksen nimessä. Kaikki valtias, yhä vanhurska sisään. Herra, me kiitämme pyhyydestäsi ja Herra, pyhyytesi läsnäolosta, Herra, tänään tämän telttavaatteen ja äänen kantaman sisäpuolella. Isä, kiitos, että sinulla on asiaa tänään. Herra, sinä tahdot puhua. Herra, sinulla on vastauksia ihmiselämän kysymyksiin. Isä, sinä tahdot ottaa uudelleen noihin käsiin, jotka Golgatan ristillä rikki lyötiin ja lävistettiin meidän edestämme. Herra, tahdot uudelleen. Herra, olet uusien alkujen Jumala. Herra, me kiitämme tästä illasta ja Herra, kiitetään todistuksista, musiikista, Herra, sanastasi, jonka olet tarkoittanut varannut tähän iltaan. Isä, kiitos, olemme sydän avoinna sinun edessäsi. Tule, Herra Jeesus. Amen. Aamen, istukaa, olkaa hyvä. Meillä on hienoa täällä olla. Aurinko paistaa, linnut laulaa ja nyt jo rupeen enää tuleen tuolta käristeen tuoksu. Elämä hymyilee ja tää on valtavan hienoa, kun saadaan olla täällä yhdessä kokoontuneena. Ja tää on kuulkaa ainutlaatuinen tilaisuus jälleen kerran tänään. Iltana, kun me ollaan tultu tähän haapaluomalle ja tähän telttavaatteen alle, voi olla, että ei koskaan enää tällä kokoonpanolla olla kuulkaa kokoontuneena. Ja niin kuin me tässä ollaan kuultu ja on tullut jo esiin se, että taivaan isällä oli suunnitelma, kun hän lähetti poikansa Jeesuksen, että ihminen löytäisi yhteyden häneen. Ja mä luen täältä Raamatusta meille Vuorisaarna jatkoa. Tää löytyy täältä Matteuksen evankeliumista luvusta 6 ja jakeesta 9. Mä luen meille, voin sanoa, että on kaikille tuttu kohta. Rukoilkaa te siis näin. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leivämme ja anna meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisellemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Mä uskon, että jokainen meistä on tämän rukouksen jossain vaiheessa elämäänsä rukoillut. Meillä suomalaisilla on sellainen tapa, että jo pienenä opetettiin, että kun nukkumaan mennään, niin rukoillaan. Ja jokaisella se rukous oli varmasti vähän erilainen, mutta uskon, että jos teiltä nyt tehtäisiin tässä ja kyseltyisi, niin moni voisi sanoa, että kyllä näin on, että olen rukoillut ja rukoilen vieläkin, kun menen nukkumaan. Ja tässä tämä on sanottu Isä meidän rukous, ja kun tässä sanotaan, ja tätä käydään lävitse, niin monta kertaa ihminen käy sen sitten, kun me ollaan jossain tilaisuuksissa tai niin noustaan ja siinä mennään ja toistetaan tämä. Mutta jotenkin oikein koikun ajattelin tätä tilaisuutta, että sinä, joka olet monta kertaa rukoillut tämänkin rukouksen, niin sinun tulee tietää myös se, että kun olet suullasi sanonut sen, se rekisteröidään taivaassa. Isä kuulee. Kun siellä sanottiin näin, tulkoon sinun valtakuntasi. Ja tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa.
Se on ikään niin kuin sellainen, että tulkoon sinun valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi. Ja kun tämän ihminen rukoilee, niin se on ikään niin kuin viesti taivaaseen päin. Tapahtukoon sinun tahtosi. Ja Raamattu tuo hyvin selkeästi esiin sen, mikä oli isän tahto. Hänen tahtonsa oli se, että hän lähetti ainokaisen poikansa Golgatan keskimmäiselle ristille kuolemaan ihmisten syntien tähden. Että sen kautta ihminen löytäisi yhteyden Kristukseen ja saisi syntinsä anteeksi. Me tiedetään se. Me ollaan luettu se Raamatusta monta kertaa. Pienoisevankeliumi tuo sen esiin. Niin on Jumala maailmaa rakastanut. Hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Lastenleireillä, kun olen puhunut lapsille pelastuksesta, olen ottanut sinne pelastusliivit. Ja olen sanonut, että se on ikään niin kuin sellainen kuin tämä pelastusliivi, että se pitää ottaa vastaan ja se täytyy pukea päälle. Ja ainoastaan silloin me voidaan tiedostaa, kun me puetaan pelastusliivikin päälle, jos me joudutaan hätään, jos me joudutaan veden varaan ja meinataan hukkua, se pelastaa meidän. Se ei hyödytä mitään, jos on sulla veneessä pelastusliivi mukana, mutta se ei ole sun päällä. Samalla tavalla tämä pelastus tulee ottaa vastaan. Ja sinä, joka olet joskus suullasi sanonut, tapahtukoon sinun tahtosi. Hänen tahtonsa on sinun elämääsi varten, että sinä löytäisit yhteyden häneen. Saisit iankaikkisen elämän. Ja tänäkin päivänä, kun me ollaan tässä Jumalan sanan ääressä ja tämän telttavaatteen alla, hänen tahtonsa ei ole muuttunut. Hän tahtoo, että sinä löytäisit yhteyden. Hän tahtoo, jos sinä olet sanonut, että tapahtukoon sinun tahtosi. Hänen tahtonsa on se, että sinä saisit iankaikkisen elämän. Me ollaan täältä kuullut todistuksissa, Mikkokin toi hyvin selkeästi esiin sen, että elämä on rajallinen. Mutta kun on turva Jeesuksesta, niin silloin me tiedetään, mihinkä me ollaan matkalla. Tapahtukoon sinun tahtosi. Me nähdään se, että Kristus tahtoo, että me täällä ajassa tehdään se ratkaisu. Löydetään tie hänen luokseen. Saadaan synnit anteeksi. Ja siinä samalla laskeutuu tietoisuus ihmisen sydämeen, että hän tietää, mihinkä hän on matkalla. Raamatussa on eräs Raamatun kertomus, joka alkaa täällä ajassa. Mutta sitten kun tätä kertomusta luetaan eteenpäin, se jatkuu ajan rajan tuolla puolella. Se löytyy täältä evankeliumi Luukkaan mukaan, 16. luku ja 19. jae. Oli rikas mies, joka pukeutui purppuraan ja hienoihin pellava vaatteisiin, eli joka päivä ilossa loisteli asti. Mutta eräs köyhä nimeltä Lasarus makasi hänen ovensa edessä täynnä paiseita. Ja hän halusi ravita itseä niiltä muruilta, jotka putosivat rikkaan pöydältä. Ja koiratkin tulivat ja nuolivat hänen paiseitansa. Niin tapahtui, että köyhä kuoli ja enkelit veivät hänet Abrahamin helmaan. Ja rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Ja kun hän nosti silmänsä tuorellassa vaivoissa ollessaan, näki hän kaukana Abrahamin ja Lasaruksen hänen helmassaan. Ja hän huusi sanoen, isä Abraham, armahda minua ja lähetä Lasarus kastamaan sormensa pää veteen ja jäähdyttämään minun kieltäni, sillä minulla on kova tuska tässä liekissä. Mutta Abraham sanoi, poikani, muista, että sinä eläessäsi sait hyväsi. Lasarus samoin sai pahaa, mutta hän saa lohdutusta ja sinä taas kärsit tuskaa. Ja kaiken tämän lisäksi on meidän välillämme ja teidän vahvistettu suuri juopa, että ne, jotka tahtovat mennä täältä teidän luoksenne, eivät voisi,
eivätkä ne, jotka siellä ovat, pääsisi yli meidän luoksemme. Niin hän sanoi, minä siis rukoilen sinua, isä, että lähetät hänet minun isäni taloon. Sillä minulla on 5 veljää todistamaan heille, ettei hekin joutuisi tähän vaivan paikkaan. Mutta Abraham sanoi, heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoon niitä. Niin hän sanoi, ei isä Abraham, vaan jos joku kuolleista menisi hänen tykönsä, niin he tekisivät parannuksen. Mutta Abraham sanoi hänelle, jos he eivät kuule Moosesta ja profeettoa, niin he eivät usko, vaikka joku kuolleistakin nousisi ylös. Tämä Raamatun paikka pysäyttää meidän miettimään. Me nähdään tässä selkeästi, että tässä puhutaan kahdesta miehestä, jonka osat olivat hyvin erilaiset. Nähtiin, että tämä köyhä Lasarus, hän oli elämänsä aikana tehnyt ratkaisuja. Että kun hän sulki silmänsä tälle ajalle, hän meni siihen paikkaan, jonka Kristus on tarkoittanut kaikkia ihmisiä varten. Mutta pitää tehdä ratkaisu. Ja kun puhuttiin tästä rikkaasta miehestä, puhuttiin siitä, mikä hänen osansa oli, se ei ollut mitenkään hyvä. Ja kun hän siinä on ja hän pyytää ja rukoilee, hän ymmärtää tilanteen, missä hän on. Hän tiedostaa sen, että hänellä on veljiä. Lähetä kertomaan heille, että hekin eivät joutuisi tähän vaivan paikkaan. Mutta tässä tulee hyvin selkeästi esiin se, että tämä mies oli elämänsä aikana tehnyt vääriä ratkaisuja. Hän ei ollut elämänsä aikana ottanut Kristusta vastaan. Ja tänä iltana, kun näiden Raamatun jakeiden edessä olin, niin koin ihan selkeästi, että tänä päivänä sinä, joka olet rukoillut, tapahtukoon sinun tahtosi. Kristus tahtoo, että sinä pelastut, saat ihan kaikki sen elämän. Hän tahtoo erään kerran, että sinä olet taivaan valtakunnassa hänen kanssaan. Me luettiin tästä siitä paikasta, mihinkä ihminen menee, jos hän ei tunne Kristusta. Mä tahdon puhua tänä iltana suoraan. Mä tahdon viedä sinut sille paikalle, että sinä näet, että se rukous, jota sinä olet rukoillut, tapahtukoon sinun tahtosi. Hänen tahtonsa on se, että sinä saat ihan kaikki sen elämän. Saat syntisi anteeksi. Ja sinä tiedät, minä olen matkalla taivaaseen. Tämä on totta. Ihan kaikkinen elämä on totta. Ja vaikka tässä luettiin sitä, että mikä tämän toisen miehen kohtalo oli. Ei Jumalalle koskaan tarkoittanut sitä paikkaa ihmisiä varten. Mutta meidän on tehtävä ratkaisu. Meidän on tehtävä ratkaisu. Hänen tahtonsa on tänä iltana se, että sinä löydät yhteyden häneen. Saat syntisi anteeksi ja saat iän kaikki sen elämän. Ja erään kerran, kun suljet silmäsi tässä ajassa, se ei ole sulle mikään hyppy tuntemattomaan, vaan sinä tiedät minun luonastani, Jeesus Kristus, hän on maksanut velkani ja minun nimeni on kirjoitettuna elämän kirjaan. Tapahtukoon sinun tahtosi. Hänen tahtonsa on juuri se, tänä iltana sinun elämäsi kohdalla, että sinä saat syntisi anteeksi ja saat ihan kaikki sen elämän. Ja samalla se pysähtäyttää meidän jokaisen miettimään sitä, että meidän täytyy olla tosissaan. Meidän täytyy pitää kiinni siitä, mitä me olemme saaneet, niin kuin Mikko täällä kertoi. Kyllä se niin on, kuulkaa, että täällä me koetaan kaikenlaista ja elämän asiat kohtaa meitä, ei me säästytä niiltä. Mutta kun me olemme elämämme antanut Kristuksen käsiin, me tiedämme, että tämä päättyy voittoon. Tämä päättyy voittoon. Tapahtukoon sinun tahtosi. Hänen tahtonsa on selvä sinun elämäsi kohdalla tänä iltana. Mutta sinun täytyy vastata siihen kyllä.
valinta on sinun. Amen.